Joo, kiitos oikein paljon, että pääsin tänne tähän. Mä oon siis tosiaan 10 vuotta blogia kirjoittanut, ja sitten kun tulee tällainen mahdollisuus, niin mähän puhuisin tästä siis 5 päivää, enkä 5 minuuttia, ja varsinkin tällaisen puheenvuoron jälkeen, jossa nostettiin esiin tosi kiinnostavia asioita, kuten tämä yhteisöllinen vanhemmuus, josta mä oon paljon kirjoittanut, just se, että tuntuu, että jopa niin kuin isovanhempien hoivaamiseen suhtaudutaan myönteisemmin kuin isien hoivaamiseen. Et se on niin kuin jännä, miten toi isyys on jotenkin onnistuttu työntämään niin marginaaliin tuossa vanhemmuudessa, että melkein mikä tahansa muu on parempi kuin se isä. Ja tätä vastaan mä oon tietysti sitten niin kuin yrittänyt argumentoida tuolla sosiaalisessa mediassa aika paljon. Silloin 10 vuotta sitten, kun mä aloittelin tätä blogia, mä sain sen mun työkavereilta äitiyslomalle läksiäislahjaksi, jotka pyysi, että pidä yhteyttä. Ja kun mä sitä sitten aloin kirjoittaa sille enemmän tai vähemmän säännöllisesti, ja siihen tuli sitten niinku luonnollisesti nämä isyysteemat mukaan, niin yksi sellainen asia, mistä mä kerroin, oli se, että meillä oli tällainen sopimus, että et isä jää kotiin sitten lapsen kanssa ja mä palaan töihin aika nopeasti. Ja se vastaanotto oli hyvin, ja siis tämä oli siis vuonna 2007, tästä on niin vähän yli 10 vuotta, tämä oli reilusti niin 2000-luvun puolella moderni maailma ja niin edespäin. Niin vastaanotto oli sellaista, että vau, että kylläpä teidän perhe on niin jotenkin edistyksellinen, ja miten voi olla, ja että ei meillä vaan. Et se oli vähän niin semmoinen, että joo, hieno juttu teille, mutta ei tämä nyt ikinä meillä onnistuisi. Se oli semmoinen vähän sama juttu kuin 90-luvulla ilmoitti olevansa kasvissyöjä. Niin kysymys oli, että eläksä, että ootko sä, kiertääkö sulla veri ja sykkiikö sydän, että kun ihminen ei tule toimeen ilman lihaa. Niin tämä oli sellainen, mikä mulle niinku pisti silmään, että miten ihmiset ei ole niinku edes miettinyt tätä, että miten se on niin suora se siirtymä siitä lapsen saannista, että se on täysin äidin homma, se on äidin projekti, ja isä liittyy sit siihen sillä tavalla, että hän käy töissä ja tuo rahat kotiin. Siis ihan tällainen niin kuin 50-lukulainen malli edelleen vuonna 2007. Ja tätä nyt sitten rupesin niin kuin, silleen vähän aina silloin tuolla tökkimään noissa kirjoituksissa, ja huomasin, että se oli vähän semmoinen asia, jota ei ollut ajateltu ollenkaan. Eli lähdettiin siitä, että ei lasketa ollenkaan, että mikä tämä on tämä merkitys sille, että isä jäisi kotiin, koska yleensä vedottiin siihen, että äidillä on valtavan paljon pienemmät tulot, mikä ei siis tilastollisesti pidä paikkaansa. Suomessahan ei ole mitkään ihan hirvittävän isot erot sukupuolten välillä palkkauksessa. Mä ihmettelen, että mistä tämä on niinku tullut tämä fiilis, että miehet ansaitsevat aivan valtavan määrän rahaa verrattuna näihin äiteihin. Sitten ei myöskään niin kuin ajateltu sitä, että vaikka olisikin tällainen tilanne, niin siihen pystyisi varautumaan etukäteen. Eli että sä voisit jollain tavalla ottaa huomioon, että tämä isä jää nyt hoitamaan vaikka 1,5 vuodeksi, ja meidän täytyy niin kuin sille ajalle kehittää jonkunnäköinen ratkaisu, esimerkiksi pyytää vaikka asuntolainan lyhennysvapaata tai jotain tällaista, että siihen oikeasti pystyy varautumaan etukäteen. Ja sitten niin kuin, kolmantena oli tietysti se, että miehiltä jotenkin tuntui puuttuva vertaistuki. Siis se, että ei ollut ketään, jolta voisi kysyä, että hei, miten te niin kuin oikein tämän hoiditte. Että ne verkostot oli vielä, tai siis niitä kotiin jääviä isiä oli vielä niin vähän, ja se oli aina joku tällainen erikoistilanne, niin, niin kuin vaikutti siltä, että miehiltä puuttui tämä vertaistuki. No sitten tietysti paljon on muuttunut nyt niin kuin tähän päivään mennessä, ja mä oon tosi iloinen ennen kaikkea siitä, että mun mielestä niin kuin isät on ruvennut puhumaan isyydestä. Ja se on se kaikista tärkein niin kuin dynamiikka tässä yhteiskunnassa saada tätä isyysasiaa eteenpäin, nimenomaan se, että isät rupeaa puhumaan tästä. Ja mitä enemmän me saadaan houkuteltua isiä sinne isyysvapaalle, sitä enemmän siitä isyysvapaasta ja isyydestä puhutaan. Ja nimenomaan just sen kautta, että mä näen tämän tärkeänä, että se miehen stereotyyppinen rooli on mun mielestä juuttunut tosi pahasti paikoilleen. Et siinä, missä naiset on pystynyt laajentamaan sitä niin kuin omaa lokeroaan ja astumaan jopa lokeron ulkopuolelle ja ilmoittamaan jopa, että ei halua lapsia, niin mies on jotenkin juuttunut siihen samaan pieneen, niin kuin, tai se pelaa siinä samassa nurkassa niin kuin aina. Ja mä niin kuin sä just sanoit, Jukka, että se ei ole ainoastaan niin, että se isä tekee hyvää sille lapselle, vaan että se lapsi tekee hyvää myös sille isälle.
Niin toi on tommonen asia, mistä aivan varmasti kirjoitan tänä iltana jonkunnäköisen postauksen, että se nimenomaan on kaksisuuntainen juttu. Se ei ole ainoastaan vaan se, että nyt isä näyttää, kuinka hän oppii hoivaamaan lasta ihan yhtä hyvin kuin äitikin, vaan nimenomaan just se, että hänkin saa siitä jotain. Ja se on nimenomaan hänelle hyväksi tämä kehitys. No niin. Sitten mulla alkaa aika loppua kohta, mutta mä kerron äkkiä nopeasti kaksi niin kuin muistoa tästä mun niin kuin, tästä isä hoitaa vaiheesta. Eli ensimmäinen muisto liittyy voimakkaasti siihen, kun mä palasin töihin ja mä olin ensimmäistä päivää siellä töissä. Ja mä olin luonnollisesti täysin kauhuissani, että mitä nyt niin kuin, tapahtuu. Että apua, mä oon niin kuin vuoden ollut poissa. Täällä on niin kuin, kaikki muuttunut, firma on kasvanut, tullut uusia ihmisiä. Meillä on toimitusjohtaja vaihtunut. Missä on mun istumapaikka ja Herra Jumala sentään. Mun kahvimuki on otettu kynätelineeksi. Ja, tiedätkö, semmoinen niin kuin, ihan tämmöinen niin kuin, peruskauhu. Ja sitten mä tajusin niin kuin, tässä, kun mä yksi päivä olin tuolla toimistolla ja sinne tuli sitten haahuilemaan sinne aulaan sellainen mieshenkilö, jota mä en ole aikaisemmin nähnyt ja sitten hän oli silleen, että anteeksi, että mä oon just palannut vanhempaan vapaalta, että missäköhän täällä on kahvikone. Ja tiedätkö, kun mä olin ihan silleen, että mahtavaa, ihanaa, että hei tervetuloa, että täällä on sun kahvikone ja tuolta voit kysellä sun paikkaa ja kaikki varmaan järjestyy ja mitä sä muuten nukuit viime yönä. Niin sitten tuli semmoinen ihan niin kuin luonnollinen dialogi hänen kanssaan, että tämmöinen niin vanhempainvapaalta töihin palaaminen, niin kuin, se yhdisti. Mä tajusin heti, että mistä hän, minkälaisesta niin kuin mielentilasta hän tässä tilanteessa nyt niin kuin, on dialogissa mun kanssa. Ja tajusin sitten sen, että minkälaista vahvistusta hän tietysti tavallaan niin kuin tähän tilanteeseen kaipaa. No sitten toinen muisto on sellainen, kun mä tulin kerran, ihan normaali päivä tulin töistä kotiin ja siinä ovella mua odotti kaksi myrskymerkkiä, toinen vähän pitempi, toinen vähän lyhyempi. Ja tämä pitempi myrskymerkki ilmoitti, että hän lähtee nyt muuten 2 tunnin kävelylle, että älä soittele perään, että tässä on tämä. Ja mä otin sitten sen lapsen siinä vastaan ja mä olin sitten, että tiedätkö, että mee. Että teillä on ollut näköjään karsee päivä, että viivy niin pitkään kuin haluat, että tämä järjestyy kyllä. Ja se oli niinku sellainen tilanne, mikä mulle jää erityisen hyvin mieleen tässä niinku just tässä yhteisymmärryksen näkökulmassa. Ja se onkin niinku tämä paras asia, mitä tämä niinku isän kotiin jääminen ja se isän niinku vanhemmuusvastuun ottaminen tarkoittaa. Eli se lisää tosi voimakkaasti yhteisymmärrystä. Eli sitä ei saa ja niinku millään oikeastaan muulla tapahtumaan kuin sillä, että molemmat tietää, minkälainen se tosi tosi huono päivä siellä kotona on. Että miten niinku miten typeristä asioista tulee huudettua niin kuin 1-vuotiaalle takaisin. Että siinähän ei ole mitään järkeä, miten heikko ihmisenä sitä huomaakin olevansa joissain sellaisissa niin kuin aika huonon unen höiden jälkeisessä mielentilassa. Ja tämä oli just semmoinen niin kuin yhteisymmärryksen lisääntyminen, isän saaminen siitä samasta vuorovaikutussuhteesta, niin tämä on mun mielestä nyt tämä tärkein asia tässä koko hommassa ja siitä tosiaan soisin enemmänkin näkevä vielä jonkunnäköistä kirjoittamista. Mutta hei, kiitoksia tästä. Kiitos Katja. Ja nyt meillä kaikilla on mahdollisuus kommentoida, kysyä Jukalta ja pohtia niitä. Tuu Katja tänne myös niitä asioita, joita Jukka ja Katja tässä nosti esille. Itselläni tuli tuossa Katjan kommenttia kuullessa mieleen se, että kuinka, kun aaltoileva tämä kehityskulku on. Mun lapset on 32 ja 27, ja heidän isänsä kyllä piti silloisia isyysvapaita, ei hirvittävän pitkiä, mutta hän oli jopa kotihoidon tuella nuoremman kanssa jonkun aikaa. Mutta sä oot aivan oikeassa tuossa, että tämä on asia, joka ei suinkaan niin kuin etene lineaarisesti, vaan se pitää joka ikisen sukupolven kanssa tuoda uudelleen keskusteluun. Ja sitten tietenkin nämä näkökulmat ja tämä niin kuin syvällinen isyyden merkityksen ymmärtäminen ja siitä puhuminen, mitä Jukka teki, niin sehän on kyllä aika uutta asiaa. Että kyllähän meillä hirveän pitkään on kuitenkin vallinnut se, että isä tässä nyt auttaa äitiä tässä lastenhoidossa. Ajattelu ikään kuin semmoisena selkäytimessä, niin ei ehkä kauhean tiedostettuna, mutta olkaa hyvät puheenvuoroja, kysymyksiä. Rika heittää teille tämmöisen vihreän ihanan jutun. Saatte pääsitte vähän leikkimään. Nostatte käden, niin saatte. Noin. No.
Et sä heittänyt sen. Esitteletkö itsesi vielä? Ilmasanerimiessakit ry, MASI-hanke, apua isille masennusoireisiin tai niiden kohtaamiseen perheessä. Isätyötä on tehnyt 10 vuotta ja mä aina kun mä tätä Jukkaa kuuntelen, mä oon äärettömän onnellinen, koska hän tuo nämä isyyden positiiviset vaikutukset. Ja kun tuolla kiertelee, kouluttaa ja keskustelee laajasti valtakunnallisesti, niin edelleenkin järjestöt, viranomaiset, kaikki muut jättää tämän isyyden positiiviset vaikutukset niin kuin huomioimatta. Eikä sitä tuntuu aina, että on jotenkin neitseellisellä alueella, kun sitä yrittää puhua tuolla. Ja haluan sanoa sen, että Jukka voisi käydä vähän joka puolella puhumassa näitä, koska se herättää positiivista vähän semmoista ytyä siellä paikallisesti aina. Joo. Kiitoksia. Kiitos. Muita Kiitos. Kommentteja. No ehkä te Jukka ja Katja haluatte vielä sitten jatkaa keskinäistä. Joo, mä huomasin, että kun tuli kommentaattori tämmöistä Project Mama-blogista, niin mä heti säikähtin, että nyt joku niin kuin... Ei, mutta täysin vastakkainen havainto. Joo, eli meillä on nimenomaan tällainen herkkä isä, joka on aika semmoinen niin kuin stereotyyppinen mies myös, mutta yritysjohtaja, toimitusjohtaja, yrittäjä, ja silti hän pystyi pitämään tämän vapaan. Ja tästä tuli taas tämä sama juttu, että mutta kun mun mies on yrittäjä, niin ei se pysty pitämään sitä vapaata. Jos jalka menee poikki, niin kuin tämä joku vastaava sairastuu, niin varmasti pitää. Joo, tokihan se... Niin kuin, siinä rintarepussa hytky ja puhuu jotain puheluita, mutta sille se menee, että ihan samalla tavalla niin asiat on järjestelykysymyksiä, olit se sitten yrittäjä tai työelämässä. Mutta hirveän hauska oli tämä sun kommentti tästä niinku yhteenkuuluvuuden tunteesta siinä, että mä tiedän mistä sä puhut, kun sun mieskollega tulee vanhempainvapaalta. Tämä oli todella kiva esimerkki, koska se vertaisuuden puuttuminen, tässä on... Siis mä aina tiedän, että on riski, kun korostaa miesten ja naisten erilaisuutta, koska on tärkeää vaan muistaa, että niiden yhteiset piirteet ovat paljon suuremmat ja ero yhden sukupuolen sisällä on suurempi kuin mikään keskimäärin ero sukupuolten välillä. Se ei muuta sitä, että me ei päästä siitä eroon, että testosteroni vaikuttaa aivoihin sikiökaudella ja siinä mielessä nämä keskimääräiset erot ovat olemassa. Ja mä mietin, että miehille ominaista myöskin on se, että ei jätetä kaveria pulaan, ei niin, että naiset jättäisivät, vaan se erityinen niin kuin, juttu, mä kuulin tuossa just ennen tänne tuloa siitä havainnosta, että miehille ei useinkaan vanhempainvapaalle oteta sijaista työpaikalle. Tämä on yksi tämmöinen kulttuurinen juttu, että niin ajatellaan, että kun se on niin lyhyt tai jotain muuta, jolloin on jollain tavalla vaikeampi jäädä, kun tietää, että jättää. Ne joko itse hoitaa ne hommat myöhemmin tai jättää ne kaverit pulaan niin kuin hoitamaan. Et jotenkin sellainen, että ymmärrettäisiin se, kuinka arvokas asia pienen lapsen kanssa oleminen on koko yhteisölle. Se puuttuu mun mielestä kokonaan. Ja kyllä se lähtee siitä, että ihan nämä yksinkertaiset tiedot siitä, että pienen lapsen ikään kuin fyysinen läsnäolo vaikuttaa aivojen hormonitasapainoon. Arvostammeko me sitä, että meillä vähän vähenisi sellainen kilpailullisuus, minkä testosteroni helposti siis niin kuin ajaa, ja arvostaisimme sitä niin kuin tavallaan sellaista niin kuin yhdessä hyvän tunteen saavuttamista, joka sitten vastaavasti oksitosiin ja prolaktiiniin voi tukea. Eli kun miehelle niin kuin tulee se siirtyminen vähän pois siitä kilpailullisesta enemmän kohti yhteisöllisyyttä, niin onko tämä hyvä asia vai ei? Jos on, niin sitten me tarvitaan vauvoja hoitamaan isiä, koska meillä ei ole muuta keinoa ikään kuin muuttaa tätä biologiaa. Joo, toi on hyvä pointti. Ja sitten tuossa on vielä sekin, että minkälaisia esimiehejä tulee sellaisista miehistä, joilla on tämä tällainen niin kuin paljon parempi tällainen yhteisöllisyyskokemus ja sellainen niin kuin, tietyllä tavalla luottamus siihen, että hän osaa hoitaa myös niin kuin ihan tosi pieniä lapsia. Ja hänellä on, tarpeet on ehdottomia niin. Ja siis niin kuin sä hyvin kuvasit niin. Se hirveä päivä. Niin mä pystyn hyvin eläytymään siihen, koska itsekin olen ollut vanhempainvapaalla. Et jotenkin, kun se on niin eri asia, työssä voi olla hirvittäviä päiviä, mutta se on eri asia, kun jokainen on aikuinen ja vastaa itsestään. Mutta kun tämä yksivuotias, niin hän on niin totaalisen riippuvainen, hänen tarpeensa on ehdottomat. Ja ainoastaan minä siinä tilanteessa voin olla. Niin se vaatii erilaista, ikään kuin sellaista
hyväksymistä. Joo, kyllä. Että mä oon oikeasti vastuussa muista, koska oikeasti me myös työpaikalla ollaan myös tällä tasolla vastuussa toisista. Jos me voidaan tehdä hyvää tai tehdä pahaa, ja tämän oppii kyllä sen yksivuotiaan kanssa. Joo, kyllä. Mutta jos niinku miehille pystyisi jotenkin sanomaan, että hei, teistä tulee paljon parempia niinku työntekijöinä ja esimiehinä ja tiimin niinku jäseninä, niin ehkä tämä niinku olisi sit se sellainen myöskin työnantajaan niinku tepsivä argumentti. Kiitos. Kalle Laander tuolta Poikien talolta ja myös rakkaiden lasten kanssa muutaman hirveän päivän olen joskus viettänyt. Ajatus siitä just, että tässä ajassa mä näen, että semmoiselle osallistavalle isyydelle se on, on aika hyvä aika. Eli jos sä oot isänä mukana, saat kauheasti tykkäyksiä tuolla sosiaalisessa mediassa ja semmoista ihailua kohtaat. Ja se on semmoinen, se ei ole vielä semmoinen silleen normi, mutta se on kumminkin selkeästi pinnalla. Ja siitä just niin kuin puhuit, että tavallaan että isät puhuu siitä isyydestä ja tuo sitä esille. Mutta me työskennellään sit meidän järjestössä myös paljon tämmöisten nuorten isien kanssa. Meillä on siihen tällä hetkellä oma kehittämishanke ja toimintaa tyttöjen talolla tehty esimerkiksi tosi pitkään nuorten äitien kanssa. Ja mikä meillä on näkynyt, tai isien, mitä mä oon miten kohdannut, niin siellä kumminkin monella tämmöisellä nuorella miehellä, että olkoon sitten 17 vuodesta, missä parisuhteet on vähän ei ole vielä niin varmoja, tai parikymppisiä nuoria miehiä, kenellä ei ehkä ole sitä mallia, niin ne elää aika vahvasti ne tietyt stereotypiat siellä, ja just semmoiset, että no mä tuun isäksi, no nyt mun pitää hoitaa kaikki taloudellista turvaa tuoda sinne perheeseen tai jotain muuta, ja jotenkin ne mielikuvat on siellä vahvana, ja niitä ei ole päässyt ehkä missään kenenkään kanssa käymään läpi, niin mä että mitkä olisi ne kohdat, että tavallaan että niin kuin nuorten miesten kanssa pääsisi sinne, että ne jotenkin isommassa kuvassa tavallaan annettaisiin se hyväksyntä, että hei, että oot siellä himassa ja oot niiden lasten kanssa ja vietä aikaa. Ja jotenkin semmoisesta ehkä me paljon pohditaan ja mietitään. Niin, yläasteen terveystieto, tai mun mielestä se pitäisi mennä nimenomaan sinne, missä pojat etsii identiteettiä nuorena miehenä. Ykkösvastaus, mutta sulla oli kommentti vai? Jäänkö mä oikein? Ei, kun sä vain nostit teekuppia. Kiitoksia. Nyt Jukka ja Katja tuossa omissa kommenteissa keskustelussa nostivat esille jo meidän isähankkeen tutkimustuloksia ja myöskin näitä työpaikoilla keskeisiä kysymyksiä. Ja seuraavaksi... Pitääkin puhua tähän. Seuraavaksi isä hoitaa tutkimuksen tekijä Johanna Närvi tulee kertomaan siitä, mikä estää isiä pitämästä perhevapaita ja erityisesti miten työpaikoilla tämä näkyy.